Moikka! Tervetuloa tänne VooBoo TVn pariin. Mä ajattelin nyt lähteä taas kokeilemaan onneeni Murder Mystery 2:ssa ja käytös on vanha tuttu RB Knife. Katsotaan kuinka tällä erää tulee käymään. Mä oon valmiina peliin. Mä yritän olla tehokas. As always. Mutta mennään katsoa mikä mappi sieltä tulee. Okei, mikä mä oon? Innocent. Selvä. Tää tuli tää joulumaa. Ja nyt ollaan varuillaan. Eli, missä on murhaaja? Mikäs tää on? Täällä on joku tämmönen salalokero. Mä yritän pitää liikkeen yllä nyt koko ajan. Oo, täällä on ensimmäinen uhri. Tai mä tiedän, onks tää kyllä eka, mutta kuitenkin vähän vihertää. Kuka on tekijä? Yritän mennä tähän ylös. Hei, tuollakin on yksi saatu kiinni. Missä se on? Mä jään tähän hetkeksi hengaa. Onks tuolla ase? Hei, toi on, joo, toi on sheriffi. Ei, tässähän tää on. Tää on tässä. Oi. Okei, sillä on possu mukana. Mä menen äkkiä tänne toiselle puolelle. Nopee. Joo, se on heitellyt täällä puukkoja. Mennään äkkiä tähän taakse. Mä jään tähän seuraa tilannetta. Katsotaan, miten tää edistyy. Tuottoi tulee. Okei. Pitäisikö jäädä hetkeksi tänne? Mä kerään näitä pisteitä tässä samalla. Okei, nyt nää on siirtynyt tähän alas. Sai yhden tuolta. Onks tuo... Hetkinen. Katotaas. Joo, tuolla. Toi. Noni. Yes. Victory. Sepäs oli makea voitto. Kyllä nyt on hyvä mieli. Kurkkaa nopee tonne noin. Elikkä Hero has saved the day. Pääsin ole sankarina tässä matsissa. Okei, onpas tässä mahtavat vaatteet täällä pelaajalla. Tää näin, pakko mennä katsoa vähän lähemmäksi. Aa, siellä on tuonne kyltti, GG. Okei, mennään seuraavaan peliin. Innocent, selvä. Ei osunut murhaajana olo kohalle, ees mitään. Mä yritän sit selviytyä. Aa, katsotaas mihin menis. Pitäisikö mun mennä nyt tää aukee. Mä menen tänne. Tosta sisään. Mennään tonne tänne. Mä yritän nytten pitää liikkeen taas yllä. Okei, täällä on rento meininki. Täällä on radiot täysillä. Mä en tiedä yhtään, kuka se voi olla. Mä uskalla olla paikallani. Okei, mitä tuo kirjoitetaan? I hate this song. Okei. Siellä vihataan tätä biisiä. No en mä nyt tiedä, ei tää nyt ihan hirveä oo. Paitsi jos tän kuulee kymmeniä kertoa, niin sit tää voi kyllä olla. Okei, mennään tänne alas. Kaikki pyörii tässä samassa. Kuka se voi olla? Mä kerään ainakin näitä pisteet nyt täältä näin. Okei, tää biisi meni just mielenkiintoiseksi. Ehkä ei enempää, kiitos tuota radiota. Okei, mä en oo vieläkään selvittänyt kukaan tekijä. Noniin, täällä on joku nyt makaa maassa. Niin täälläkin. Kuka on? Se ei oo kukaan meistä varmaankaan. Okei. Mä ajattelin, että mä voisin tehdä semmosen taktisen muuvin, että mä voisin mennä tohon oven taakse tähän. Mä menen tähän sit, kun oikea aika koittaa, mutta... Ei se toi oo. En mä tiedä. Tää on vaarallista. Okei, mä pidän vielä liikettä yllä, mä yritän selvittää. Nyt kuuluu ääntä. Se on täällä. Se on täällä. Kuka se on? Okei, siellä on. Siellä on nytte. Se on toi varmaan. Okei, kohta kun se tulee, niin täytyy olla valmiina. Tai, nyt se tulee. Nyt se tulee. Nyt mennään. Okei. Oi. Pieni hämäys. Mennään äkkiä tänne alas. Jos mä aavistaa siitä, otetaan ase. Okei, nyt pitää iskeä. Mennään backiin. Yes. Victory! Ujee! Laitetaan tonne jee. Noin. Noni, yes. Nyt on hyvä vauhti päällä. Hero has saved the day, yes. Pääsin olemaan toisen kerran sankarina. Mä tunnen
tehnyt itteni tosi sankariksi. Hei, tänne voi mennä tänne pusikkoon näköjään sisäänkin. En mä tiennytkään. Okei, tää on tosi hyödyllinen ominaisuus tässä pelissä. Boobies. Sehän kirjoitellaan. Mä laitan tänne, että sori. Se oli kamalasti tehty, mutta se oli ihan pakollista, koska se kuuluu tähän pelin henkeen. Ja mä oon murderer, noni. Ai että mä nautin tästä tilanteesta ihan liikaa nytte. Nyt pitää yllättää. Mä taidan venyttää vähän tätä tilannetta. Mä yritän iskeä silleen niin kuin äkki arvaamatta. Täytyy odottaa sopivaa kohtaa. Okei, kaikki on täällä samalla käytävällä. Ja se ei oo ollenkaan jees juttu. Mä haluan saada jonkun yksinäisen. Okei, täällä menee nyt yksi. Tuossa olisi toinen. Minkä mä valkkaan. Okei, nyt se tulee liikaa. Ei nää pysy liian vierekkäin. Okei. Mä menen tänne. Katsotaan. Okei, tää radio on vähän säröstä. Pikkusen. Täällä on tämmönen. Okei. Katsotaas nyt. Sheriffi. Hei, tähän mä isken. Sori. Siihen hiljeni musiikkikin muuten. Okei, nyt lähti. Mä en nyt aio sääliä mitään. Mä en osu mihinkään. Okei, sieltä tulee lisää. Katsotaas, pitää vähän liikkuu. Mä en halua, että kukaan menee hakemaan tuota asetta tosta noin. Okei, siinä. Eikä, ei osunut. Siinä. Tuolla. Okei, vähän liian myöhään. Ei osunut. Yes. Okei. Nice. Onks siellä vielä on? Siellä on vieläkin pari. Okei, toi on tuolla. Toi liukuu tuolla tonne slaidi. Okei. Mä en halua, että kukaan hakee tätä asetta, mutta muuten huonosti. Okei, mä heittelen näitä tälleen niinku suin päin tähän näin. Katsotaan, osuuko. Ei osu vielä. No, uudestaan. Yes. Okei, onks täällä? Täällä on varmaan vielä. Okei, tää vaan seisoo täällä. Se oli parhaimmassa jemmassa toi vika pelaaja. Yes, Victory tuli. Ai että. Siitä tuli makee voitto. Keskittyminen oli varmaan 100 tos noin kyllä. Mut hei, murderer has won. Noni, sehän osui hyvin. Mä sain XP-täkin tonne noin. Okei, mä yritän laittaa täällä tämmösiä ilkikurisia hymymerkkejä tästä voitosta. Mut joo, mennään seuraavaan peliin. Katsotaan, mitä sieltä on sit seuraavaksi tulossa. Eli mä oon valmiina. Mikä sieltä tulee? Incent, okei. Ja mappina on tämä. Okei, nyt pitäisi mennä jonnekin hyvää jemmaa. Tai no joo, en mä oo paikallani todellakaan pysyy, mutta mä voisin mennä tänne. Ei täällä ole ketään. En mä jää tänne. Toi on vaarallista olla tuolla. Mä pidän liikkeen yllä. Okei, nyt kaikki on tässä samassa. Täältä kuuluu ääni. Kuka se on? En mä nähnyt mitään. Mä menen tänne. Koska äänet hirvitti. Ei! Se oli tämä! Okei, siinä oli yllättävä hyökkäys. Nyt mun on pakko katsoa, miten tästä tulee käymään. Tää on vikapelaaja, tää Fanto 44. Se vetäs sen sileeksen murhaajan siitä. Okei. Jeps. Nonni, nyt tuohon tuli noi tulokset. Eli Hero has saved the day. Fanto 44 sai kiiton murhaajan. Ja mäpäs katon muuten tätä shoppia. Mitä mä saan täältä? 100 kolikkoa, mitä ihmettä? Mähän saan täältä nää. Mä en oo tainnut kattoo. Mä en oo ihan varma, saanko mä niitä nyt vasta, mutta oli miten oli. Niin, nyt nekin on otettu. Joo, mennään seuraavaan peliin. Katsotaan, mikä mä oon. Innocent, selvä. Okei, mä lähden heti liikenteeseen. Ei turhi jahkailla täällä näin. Meen tänne tietsikoiden lomaan. Täällä on näkee kaikki muutkin. Pidän... mitäs tuolla tapahtuu? Kaveri ryömii. Mitä ihmettä? Häh? Okei, täällä on ihan uusi etenemistapa tässä pelissä kyllä.
Enpä sun ennen törmännykkää. Mielenkiintoista. Voikohan tuo selvitä? Ei sunkaan tää on murhaaja. Toivottavasti ei. Mä nimittäin aion kokeilla vähän mennä kyytiin tästä näin. Toivottavasti ei pahastu hirveesti. En mä tiedä, mutta olisi ainakin ensimmäinen kerta, kun hyökätään tuolta alhaalta päin suoraan ylöspäin. Mä menen vähän aikaa tän perässä tässä näin. Tää varmaan tykkää hyvää, kun menee tän pään päällä tässä näin. Okei, mä en tiedä miten tää on mahdollista. Tää on ostanut jonkun ominaisuuden vissiin tai jotain. Aa, menee venttiiliin. Tää ei taida olla murhaaja. Tai sitten on. Tätä ei varmaan viisasta seurata enempää. Kaikki muutkin haluu mennä. Okei, ehkä mä lopetan jo pikkuhiljaa tän touhun. Okei, mä en vaan pysty lopettaa. Ehkä me nyt mennään tästä. Joo. Lähetään nyt liikenteeseen. Ei viitti kiusaa enempää. Ja olisi voinut käydä itselle huonosti, jos se olisi sattunut olekin sen, mutta katsotaas nyt, kuka voisi olla epäilty. Okei, toi meni tuohon toimistojuttuun. Tässä mulla kävi viimeksi huonosti, mutta murhattiin, kun mä menin tähän istumaan. Mä luulen, että tässä ei kannata mennä. Oh no. Okei, nyt mun pitää olla valveilla. Ei sunkaan se tää on. Tää on nyt taas paikallaan tää yksi pelaaja. Täällä on ihan erityinen tyyli tässä näin näköjään. Se ei liiku mihinkään. Onkohan toi hyvä taktiikka? Okei. Täällä ei tapahdu mitään. Tää odottaa sopivaa hetkeä. Okei, tuolta tulee vihreä paitanen mun takana. Siinä on kaikki epäilyttäviä. Mä en osaa yhtään sanoa, kuka se on. Mä menen tänne vessaan. Pitää analysoida näitä kaikkia pelaajia, miten ne toimii tässä näin. Okei, nyt mä oon täällä. En mä taju, mä en vieläkään ole niinku ottanut selvää, kuka on tekijä. Okei, tää leijuu täällä ilmassa. Ehkä pitäisikään mun jäädä... Hei nyt! Victory, nyt selvis, kuka se oli? Ei mitään käsitystä. Okei, kylläpäs olin pimennossa tässä tämän pelin ajan. Ei niinku mitään käryy. Okei, nyt mä innostun oikein tosissani tästä pelistä. Hei, mitä murhaaja, jes! Okei, nyt osu kohalle. No niin, nyt pitää taktikoida. Mitä siellä kirjoitetaan? Black Farmer Earthworm Sally. Aivan niin näyttäisi olevan, joo. Nyt se on tuolla näköjään ihan pystyasennossa toi pelaaja. Okei. Taidankin mennä Pitäisikö mun houkutella ne tänne näin? Katsotaan. Tai mä mitään houkuttele, mutta mä olisin jäädä tänne itse. Okei, nyt tuli. Sieltä tulee lisää. Pitäisiköhän mun nyt jo iskee vai odotanko hetken vielä? En mä vielä. Mä odotan hetken. Itse mä nautin tästä tilanteesta. Ei saa vaan liian kauan odottaa. Mä lähden kattoo tänne. Okei, nää parveilee kaikki täällä. Jaa, täällä ei olekaan ketään sit. Mä ajattelin, että mä isken semmoseen yksinäiseen, mutta... Ehkä mun täytyykin... nyt tää menee täältä taas maata pitkin. Ai. Mitä ihmettä täällä tapahtuu? Okei, mä en ota noita vielä. Mä menen tänne alas. Mun täytyy iskeä täällä. Katsotaan tossa. Mennään tänne taakse. Eikä, nyt sieltä tuli lisää. Mä en huomannut, siinä oli yksi. Okei. Oi, se oli sheriffi. Jes, se jäi just sopivaa kohtaa. Ei, nyt toi pakeni. Hei, tuolla on toi yksi. Noni. Nyt. No, please, eikä. Voi ei, tää on niin synkkää. Sori. Mä joudun tehdä sen, mikä on välttämätöntä tässä pelissä, jos mä haluan voittaa. Okei, nyt lähdetään etsiä seuraavia. Näkyy niin karu tässä. Ouch. Okei, täällä on vielä. Ai, mä en halua, että ne hakee sitä. Mennään kattoo. Ei oo haettu. Hyvä. Okei, mun täytyy lähteä nyt etsiä. Ei vitsi, mun aika loppuu. 15 sekkaa jäljellä. Mun pakko löytää se. Missä se on? Tuolla se on. Yes, usu. Okei, tää oli kyllä paras matsi vähän aikaa. Ei vitsi,
Mua ihan hiki lentää tämän matsin jäljiltä. Huhhuh, aika... aikamoista. Noni, Murderer has won. Jes, tosta tuli kyllä niin hyvä mieli tosta pelistä, vaikka se kamalaa olikin. Mut joka tapauksessa erittäin hyvä fiilis. Mennään vielä ottaa yksi. Katsotaan, mikä mä oon. Innocent. Vähän arvelinkin, että ei enää osu varmaan murhaajan kohalle. Murhaajan kohalle. Siis toi murhaajan rooli kohalle. Okei, mä lähden nyt sitten tänne vaikka katolle. Katsotaan, miten tässä käy. Mä menen vaikka tähän odottaa. Ei! Eikä! No se loppui lyhyen. Okei, siinä oli oikein kunnon yllätyshyökkäys. Okei, nyt mun on pakko kirjoittaa tonne chattiin vielä jee, koska tossa onnistuttiin niin älyttömän hyvin yllättämään, mutta ihan totaalisesti. En päässyt pelissä puusta pidemmälle, mutta hällä väliä. Edelliset matsit meni tosi hyvin. Mä oon todella iloinen. Mä saan jotain XP-pisteitäkin sieltä niin. Mut hei, nyt mä rupean lopettelemaan tätä pelailua. Toivottavasti sä viihdyit tän videon parissa. Ja me nähdään tietenkin seuraavilla videoilla. Jos sä tykkäsit tästä näin, niin käy ihmeessä laittaa peukkuu pystyyn ja käy tilaa kanava. Me nähdään taas. Moikka!